Päivä on taas täynnä ja täällä on koko päivän satanut vettä. Lämmintä on jotain 12-13 astetta, mutta ensi viikolla on luvattu jo 20. Nyt taitaa nämä lumet lähteä. Mä oon täällä, en mä täältä itselleni mitään tullut hakemaan täältä McDonaldsista, mutta täytyy tulla pojille hakemaan jotain, kun ne soitti, että jos mä voin tuoda ne tänne. Hakee jotain syömistä koulun jälkeen. Eihän siinä sit mitään muuta sen ihmeellisempää ollut. Et tosiaan, nyt pitäis tulla lämpimät ilmat ja nämä sateet pitäis loppua. Et tämä päivä vielä sataa ja huomenna pitäis olla jo aurinkoisempaa. Kevät tulee viimeinkin sit tännekin. Et vähän siltä ne rupee nyt näyttää. Oikeastaan ei lunta näy paljon missään enää. Sehän rupee sataan tänne sisääntiet. Eihän Toyota pelkää vettä, Toyota on veden kestävä. Tällainen pieni pesu, sehän vaan pesee pölyt pois. Ei siitä mitään vahinkoa tule. Joo, mä nyt odottelen tässä, kun se meni hakemaan tuolta, mitä ne nyt haluaa.